Ostitko ensimmäisen autosi, mutta et tiedä, mitkä renkaat siihen sopivat? Selvitetään se nyt. Renkaan koko on merkitty suoraan renkaan sivuun, tämä numerosarja tässä. Sen voi löytää myös kuljettajan oven pielestä tai auton käyttöohjeesta. 205. Renkaan leveys millimetreissä. 55% leveydestä. R16. Vanteen halkaisija tuumina. Väärä rengaskoko voi aiheuttaa ongelmia auton hallinnassa, lisätä polttoaineen kulutusta ja heikentää turvallisuutta. Nyt tiedät, miten valita oikeat renkaat autollesi. Tarkista merkinnät ja valitse oikea koko. Jos sinulla on kuitenkin vielä kysyttävää, vieraile Rengasplan Oyn renkaanvaihtopalvelussa. Täällä saat apua sopivimpien renkaiden valintaan autollesi ja ammattimaiset asentajat antavat käytännön vinkkejä.